No, mulla on lähtökohtana Malakian kirjasta. Ja nythän Malakia, tai siis nyt kun mä Janne hienosti kuvasi sitä tilannetta, mihin me ollaan tultu täällä nykyajan Suomessa, niin me voidaan saada siitä ikään kuin lohdutusta, että itse asiassa samassa tilanteessa oli alkukristityt. Että he oli keskellä Rooman valtakuntaa, joka rappeutui koko ajan. Ja nyt sen ajan ennusti tämä Malakias 400-500 vuotta ennen Kristusta. Että hän kirjoittaa Malakias 3:24. Kuulkaa, ennen kuin tulee Herran päivä, suuri ja pelottava, minä lähetän teille profeetta Elian. Hän kääntää isien sydämet lasten puoleen ja lasten sydämet isien puoleen. Silloin en tuomitse maata perikatoon, kun tulee. Eli tässä nyt ikään kuin ennustetaan, että ennustetaan siis Messiaan tulo, ja Messiasta edelsi profeetta Elia, siis toisin sanoen Johannes Kastaja. Ja nyt se, mitä hän saa aikaan ikään kuin tämän jakeen mukaan, niin on se, että hän kääntää isien sydämet lasten puoleen ja lasten sydämet isien puoleen. Eli samaan aikaan kuin Rooman valtakunnassa, samalla tavalla kuin meidänkin aikana nyt koko ajan itse asiassa heikennetään avioliittoinstituutiota ja erotetaan lapsen ja isän ja äidin suhdetta. Lapselta on viety lainsäädännössä oikeus isään ja äitiin. Ja nyt translaissa pyritään viemään koko sukupuolelta biologinen pohja. Ja silloin, kun sukupuolelta viedään se biologinen pohja, niin silloin isyydeltä ja äitiydeltäkin viedään biologinen pohja. Ja silloin ikään kuin isä ja äiti ei enää olekaan se, joka, siis äiti esimerkiksi, ei ole enää se, joka on synnyttänyt lapsen. Koska se biologia ei enää merkkaa mitään. Vaan äiti on siis se, joka, niin kuin sanotaan, määrittelee itsensä äidiksi. Koska tämä lakihan sallii sen, että esimerkiksi lapsen biologinen isä määrittelee itsensä äidiksi. Ja silloin niin kuin se lapsen historia kirjoitetaan uusiksi, ikään kuin hänellä ei koskaan ollutkaan isää, että hänellä on ollut vain aina kaksi äitiä. Ja nyt tämä tehdään välittämättä siitä, mitä tämä tekee lapsen identiteetille. Mutta okei, siis tämä voi tuntua, ja sitten tietysti tästä seuraa myös se, että lasten huostaanottaminen on helpompaa. Koska nyt se, että sä oot synnyttänyt lapsen, niin lain edessä se ei enää oikeastaan merkkaa sitä, että sä oot sen lapsen äiti. Koska se biologia ei merkkaa mitään. Eli tämä lapsen huostaanotto tulee myös niinku helpommaksi. Ja ikään kuin tässä luodaan pohjaa siis niinku totalitaariselle valtiolle. Hetken näkyy. Ja että se sillä tavalla, niin kuin tämä on pelottava kehityskulku, mutta tässä Malakian jakeessa korostetaan sitä, että se varsinainen pelottava asia on se Herran päivä. Että ennen kuin, että siis Herran päivä on tuleva. Se on se suuri ja pelottava päivä, on se Herran päivä. Ja nyt sitten vaikka tämä, ikään kuin tämä kaos tulee yhteiskunnan lakien taustalla, ikään kuin perusteella, niin siitä huolimatta, siis se todellinen valtahan on Kristuksella. Niin kuin tässä Malakian kohdassa sanotaan, että minä lähetän sanansaattajani raivaamaan edelläni tietä,
Ja aivan äkkiä tulee temppeliinsä valtias, jota te odotatte, ja liiton enkeli, jota te kaipaatte. Hän saapuu, sanoi Herra Sebaot. Eli siis valtias tulee äkkiä. Niin kuin tässä ennustetaan nyt se, että Jeesuksen Messiaan piti tulla toiseen temppeliin, joka siis tuhottiin vuonna 70, eli Messiaan piti tulla ennen vuotta 70. Ja Messias tuli siis semmoiseen turmeltuneeseen aikaan, Rooman valtakuntaan, samanlaiseen kuin mikä meidän aikamme. Mutta se varsinainen, se todellinen valta on tällä Messiaalla. Eli siis vaikka meistä näyttää, että ikään kuin pahuuden ja tämmöisen anarkian, ja niin kuin Janne hyvin kuvasi, niin kuin järjenvastaisuuden voimat saa vallan, mutta ne saa vallan ainoastaan siis, koska niidenkin kautta Jumala toteuttaa suunnitelmiaan sillä tavalla, että hän osoittaa, mihin niin kuin Jumalasta luopuminen johtaa. Koska tietenkin tämän lain seurauksena seuraa siis turvattomuutta erityisesti tytölle ja naisille, koska kuka tahansa seksuaalirikollinen, niin kuin me ollaan nähty muissa maissa, niin voi vaihtaa nyt sukupuolensa naiseksi ja saa pääsyn naisten tiloihin. Ja, eli siis tästä seuraa niin kuin turvattomuutta ja laittomuutta siinä mielessä. Ja sitä, että esimerkiksi naisilta viedään näitä perustavia ihmisoikeuksia, oikeus keholliseen yksityisyyteen ja turvallisuuteen. Ja lapselta, niin kuin tässä edelleen korostetusti viedään, se oikeus isään ja äitiin. Mutta meidän täytyy ymmärtää, että tämäkin, niin kuin tämä vastaava tilanne Rooman valtakunnassa, kun siellä siis seksuaalinen korruptio niin kuin eteni, niin se vastaavassa tilanteessa kuitenkin kristityt turvautumalla Jeesukseen, niin he pystyivät luomaan semmoisen vaihtoehton, joka siis loisti sitä kirkkaammin, mitä pimeämmäksi aika meni muualla. Eli siis jos, että on samalla meille niin kuin ainutlaatuinen mahdollisuus ikään kuin loistaa sitä Kristusvaloa. Eli me pidetään kiinni tämän Jeesuksen persoonan niin kuin merkityksestä ja siitä, ja muistetaan, että hän on valtias tälläkin hetkellä. Eli että hän vaan sallii nyt sen, että ihmiset ikään kuin niittää sen, minkä he on kylvännyt. Että kun ihmiset on luopunut ikään kuin ja pilkannut evankeliumia ja evankeliumin sanomaa, niin tämän keskellä sitten, niin tämän seurauksena sitten ihmiset päätyy tällaisiin niin kuin yhteiskuntaa hajottaviin ratkaisuihin. Ja näiden välityksellä sitten Jumala eräs mielessä niin kuin antaa myöskin sen tuomionsa ja myöskin antaa sen totuuden valon, että se totuus tietyllä tavalla loistaa kirkkaammin juuri sen tähden, että tulee silmin nähtäväksi, niin kuin Jumala on näyttänyt läpi maailman historian, minkälainen rappio seuraa siitä, kun ihmiset luopuu Jumalasta ja luopuu tästä Kristuskeskeisyydestä. Eli siis aivan äkkiä tulee temppeliinsä valtias, jota te odotatte. Ja tämä valtiaan äkkiä tuleminen, se kertoo siitä, että se hänen tulemisensa, se on hänen vallassaan. Siis se, mitä hän tekee, se on hänen vallassaan. Me voidaan rukoilla, mutta hän itse asiassa päättää, miten hän tulee, miten hän puuttuu asioihin. Ja hän puuttuu aina oikealla hetkellä ja oikealla tavalla. Ja hänelle mikään tästä, mitä tapahtuu, ei ole niin kuin yllätys. Hän on tiennyt, sehän on kaikki niin kuin Raamatussa ikään kuin paljastettu. Että jos me luovutaan tästä niin kuin valon totuuden lähteestä, niin tietysti me päädytään sen vastakohtaan. Niin kuin Janne tuossa toi hyvin esille sen niin kuin järjellisyyden osalta. Ja nyt sitten se ratkaisu, mikä Malakias tässä tuo siihen rappioon, että millä tavalla tämä valtias, joka tulee temppeliin, miten hän saa aikaan sen, että isien sydämet kääntyy lasten puoleen ja lasten sydämet isien puoleen, niin tässä Malakias jatkaa näin, että
kuka voi kestää sen päivän, jolloin hän tulee, että kuka voi seistä horjumatta, kun hän ilmestyy. Eli siis idea on se, että kukaan ei voi kestää, kukaan ei voi seistä horjumatta, siis Kristuksen edessä, niin kuin me nähtiin, että ihmiset ei kestänyt hänen julistustaan, koska se paljasti ihmisten synnin. Ja sitten hän sanotaan, että sillä hän on kuin ahjon hehku, hän puhdistaa kuin vahvin lipeä. Siis nythän tämä sukupuoli ideologia tai transideologia, niin sehän on osa ikään kuin pakanallista kulttuuria. Kaikissa niin kuin pakanallisissa uskonnoissa on tämä sukupuolten sekoittaminen osa niiden uskontojen niin kuin rakennetta. Ja tämmöinen uskontotieteilijä kuin Mircea Eliade, niin hän sanoo, että kaikkien pakanauskontojen ytimessä on tämmöinen androgyyninen pappi. Siis androgyyninen tarkoittaa sellainen pappi, jossa on sekä niin kuin tämä femininen että maskuliininen puoli. Ja pakanauskontojen jumalanpalveluksen ytimessä on tämä sukupuolten sekoittaminen ja seksuaalinen perversio. Se on niin kuin niiden, ikään kuin esimerkiksi Augustinus kuvaa, siis se, mikä lähti Babyloniasta, Istar-kultista. Istar oli Babylonian jumalatar, jossa oli sekä niin kuin maskuliininen että feminiininen puoli. Ja minkä tähden kaikki pakanauskonnot sitten menee tähän niin kuin maskuliinisen ja feminiinisen sekoittamiseen ja ikään kuin tämän androgyynisen mies-nais-idean markkinoimiseen, niin se johtuu tästä, että koska hän on kuin, siis Kristus on niin kuin ahjon hehku, hän puhdistaa niin kuin vahvin lipeä. Eli siinä on siis Kristuksen evankeliumi tuo sen synnin sellaisella voimalla, että se ikään kuin polttaa ja se syövyttää niin kuin lipeä. Mutta sitten hänellä, Kristuksen evankeliumi on se ratkaisu tähän, eli se ratkaisu on siinä, että Kristuksen veri sovittaa synnit. Ja tästä tulee semmoinen ikään kuin, niin kuin dynamiitti, että kun Kristuksen veri sovittaa kaikki synnit, niin sen tähden me voidaan ikään kuin sitä syntiä myös julistaa ja paljastaa ja analysoida ja tuomita myös itsessämme, koska meillä on ikään kuin se Kristuksen veren lähde koko ajan avoimena. Ja me saadaan kaikki anteeksi. Ja silloin me jopa ollaan valmiita myös kulttuurina siihen, että me kritisoidaan itseämme sitä, miten me ollaan laiminlyöty lapsiamme, miten me epäonnistutaan joka päivä lasten kasvatuksessa, miten me epäonnistutaan avioliitossa. Ja joka päivä voidaan turvautua tähän Kristuksen uhriin. Mutta siis tämä tieto muuten ihmiselle on liian raskas, se on ikään kuin tämmöinen syövyttävä lipeä, se on ikään kuin polttava ahjon liekki. Ja sen tähden niin kuin pakanauskonnot luo tällaisen jumalanpalveluksen, jossa nämä sukupuolet sekoitetaan, kaikki seksuaalinen perversio tehdään ikään kuin pyhäksi itse asiassa. Koska nyt kun Janne puhuu hienosti tuosta kolminaisuudesta, niin kristillisen kolminaisuusopin ideahan on siis se, että Jumalassa on kolme persoonaa, jotka rakastaa toisiaan niin täydellisesti, että on yksi Jumala. Eli se kolminaisuuden ikään kuin arvoitus ratkeaa sen jumaluuden. Johanneksen evankeliumissa me nähdään siis, miten poika rakastaa isää, isä rakastaa poikaa, heillä on kaikki yhteistä. Ja pyhä henki on osa sitä kolmen persoonan epäitsekästä rakkautta. Ja sen tähden on yksi Jumala. Ja perhe on tämä kuva. Perheen kautta me ymmärretään Jumalan kolmiyksyys. Kun mies ja nainen ja heidän lapsensa, niin kuin he rakastaa toisiaan, niin vaikka he on erillisiä persoonia, niin he on ikään kuin, ideaali on se, että he on yhtä. Miehestä ja naisesta tulee yksi liha. Ja nyt kun tämä avioliitto ikään kuin on kuvaa tätä kaikkein pyhintä, eli Jumalan kolmiykseyttä,
Ja me voidaan ymmärtää siis avioliiton kautta, mitä se tarkoittaa, että meillä on tällainen Jumala, joka on ikuisesti rakkaus. Koska jos meillä olisi tämmöinen sellainen Jumala, jossa ei olisi kolmiykseyttä, niin sellainen Jumalahan ei voisi ikuisesti rakastaa, koska hänellä ei olisi ikuisuudessa ketään, jota hän rakastaisi. Mutta koska Jumala on kolmiykseys, niin Jumalan kolme persoonaa on ikuisesti rakastanut toisiaan, niin siitä tulee se, miksi Jumala on rakkaus ikuisesti ja epäitsekäs rakkaus. Eli ja nyt tämä kaikkein pyhin totuus, niin se konkretisoituu meille naisen ja miehen avioliitossa ja perheessä. Ja sen tähden se kaikki pakanauskonnot pyrkii tuhoamaan sen. Se on yksi osa sitä. Eli siis, ja myöskin niin kuin ateismi pyrkii tuhoamaan sen. Että niin kuin Marx esimerkiksi sanoi, että pyhä perhe, eli siis tämä Jumalan kolmiyksinen idea, sen tuhoamiseksi on tuhottava perhe, sekä teoreettisesti että käytännöllisesti. Ja, eli sen tähden tätä taistelua käydään, sen tähden nyt meidän kulttuurissa koko tämä sukupuolikäsite ikään kuin hajotetaan, mikä, vaikka se merkitsee siis kulttuurista itsemurhaa, että ei ole mitään niin kuin varmempaa tapaa ensinnäkin hämmentää lapsia ja nuoria, jotka nyt on jo hämmentyneitä, jotka nyt jo voi pahoin, kuin se, että nyt niitä aivopestään kouluissa tai päiväkodeista alkaen kyseenalaistamaan, oletko se poika vai tyttö. Sen sijaan, että heitä vahvistettaisiin siinä omassa sukupuolisessa identiteetissä ja heitä kasvatettaisiin niin kuin siihen, että pojasta kasvaisi isä tai tytöstä äiti. Siis ei välttämättä ehkä biologinen isä, koska kaikki ei mene naimisiin, mutta siis ikään kuin se ominaisuus, ikään kuin se huolehtiminen joku isänä, äitinä, siis esimerkiksi seurakunnassa toisista, niin se on meidän jokaisen kutsumus kasvaa tähän vastuuseen, jossa me ikään kuin annetaan itsestämme. Mutta sen sijaan nyt nuoria ikään kuin johdetaan semmoiseen itsekeskeiseen pohdintaan, että miltä minusta oikein tuntuu. Ja kun kukaan ei oikeastaan tiedä, mitä tarkoittaa, että kokee itsensä naiseksi, tai mitä tarkoittaa, että kokee itsensä mieheksi. Siis kukaan ei ole koskaan onnistunut määrittelemään sitä. Koska ei sille ole olemassa mitään yhtä tunnetta, mikä tarkoittaisi olla mies, mitä tarkoittaisi olla nainen. Ei se ole se Jumalan tarkoitus, vaan Jumalan tarkoitushan on se, että me ollaan kaikki ainutlaatuisia persoonia. Että niin kuin me nähdään, että esimerkiksi Mooseksen kirjoissa kerrotaan Jaakobista ja Esausta. Jaakob oli ikään kuin sellainen, joka tykkäsi tehdä äidin kanssa kotitöitä. Ja Esau oli taas tämmöinen maskuliininen mies. Mutta molemmat oli yhtä arvokkaita Jumalalle. Se Jaakobin, jos olisi ollut, Jaakob olisi elänyt nykyaikana, että hän tykkäsi niin kuin enemmän tehdä niin kuin naisten juttuja, leipoa ja tämän tyyppisiä asioita. No, hänet olisi johdatettu näihin sukupuolenkorjausalusterapioihin, sitten hormonihoitoihin ja sitten leikkauksiin. Eli hänet olisi tuhottu. Sen sijaan, että nyt me nähdään, että hän kukoistaa ja hänestä tulee tämmöinen patriarkka, joka siis on koko ajan säilyy tämmöisenä hyvin niin kuin herkkänä miehenä. Että hän niin kuin itkee poikien Joosefin kuolemaan, mitä hän oletti ja niin edelleen. Hän on koko ajan herkkä mies. Mutta nyt koko ajan ikään kuin tämä uusi sukupuolioppi, se ikään kuin poimisi tällaiset herkät pojat. Ja käytännössä sitten johtaisi siihen, että heiltä viedään oikeus, tai heiltä viedään se mahdollisuus elää niin kuin miehen elämää, kun heidät liian nuorena ikään kuin sitten harhautetaan uskomaan, että he voisivat tällä tavalla löytää itsensä. Mutta siis se, mistä mä niin kuin lähdin tässä liikkeelle, on siis se, että tämä oppi sukupuolien sekoittamisesta ja oppi androgyniasta, niin se on semmoinen peruspakanallinen oppi. Ja tämä Mirkea Eliade on tämmöinen maallinen uskontotieteilijä, joka on tutkinut näitä uskontoja. Hän sanoi, että se on siellä niin kuin se perustava periaate, että sekoitetaan ja poistetaan vastakohdat, koska sillä tavalla ihminen pakenee sitä synnintuntoa. Ja sitä synnintuntoa, joka sitten kuitenkin olisi se ainoa,
niin kuin pelastus myöskin niin kuin meidän Suomen kansalle tällä hetkellä olisi tulla uudestaan tähän synnin tuntoon, mitä tämä kuvaa, tähän ahjon hehku ja tämä syövyttävä lipeä, mitä tämä kuvaa tämän Messiaan ikään kuin voima. Ja sen tähden tämä on niin kuin suuri harhautus, tämä translaki, suuri harhautus Suomen kansalle, erityisesti nuorille, joille opetetaan sitä nyt niin kuin päiväkodista alkaen. Pois siitä, että nämä moraaliset totuudet ja luomisen rakenteet on ehdottomia. Ja sitten me ei kuitenkaan tarvitse pelätä sitä epäonnistumista, mikä meitä kohtaa niiden toteuttamisessa, koska meillä on tämmöinen vapahtaja. Ja tämä jatkaa tämä Malakia, että silloin Herra toimii kuin metallin sulattaja ja hopean kiillottaja. Eli nythän me nähdään... Ja nyt me nähdään yhä enemmän, ja tämä laki tulee nopeuttamaan sitä prosessia, että yhä useampi nuori ja vanhempi ihminen tuhotaan siis tällä harhaisella gnostilaisella käsityksellä, että joku poika tai tyttö olisi voinut syntyä väärään kehoon. Ja sen niin kuin tämän harhakäsityksen ohjaamana hän ehkä päätyy niin kuin sellaisiin niin kutsuttuihin hoitoihin, jossa hänet niin kuin käytännössä silvotaan niin, että hänellä ei voi olla koskaan esimerkiksi seksuaalista kokemusta. Tai hän ei voi koskaan saada omia lapsia. Siis se on nyt ikään kuin tämä lääketieteellinen skandaali, että tämä kutsutaan hoidoksi näille nuorille, jotka on saatu epäilemään tätä sukupuolista identiteettiä. No nyt sitten tämä katastrofi, mihin ne herää sitten pariskymppisinä, niin sehän johtaa monet näistä nuorista itsemurhaan. Eli siis 10 vuotta sukupuolenkorjausleikkauksen jälkeen, niin sen sukupuolenkorjausleikkauksen kokeneet ihmiset, niin niillä on 20 kertaa suurempi itsemurhakuolleisuus kuin muulla väestöllä. Eli siis se voi johtaa helposti heidät itsemurhaan, mutta samalla, jos me ollaan tekemisissä tämmöisten ihmisten kanssa, jotka on tullut tähän, ja mäkin tunnen tämmöisen ihmisen niin kuin läheisesti, joka on tullut siis mennyt läpi kaikki niin sanotut sukupuolenkorjausleikkaukset ja käytännössä turmellut sen terveytensä. Ja sitten 30-vuotiaana hän on herännyt siihen, että se on ollut katastrofaalinen virhe. Mutta siis nyt tässä tulee se Kristuksen niin kuin mahdollisuus, koska hän voi muuttaa sen tilanteen niin, hänen se kuolemansa ristillä, niin se sovitti sekä kaikki synnit, että se myös ikään kuin kaikki haavat parantaa. Eli tämä ihminen, niin se voi Kristuksessa saada ihan uuden alun, ja se voi tämän katastrofin kautta, Kristuksen avulla, niin löytää elämälleen ihan uuden näkökulman ja uuden alun, ja ikään kuin löytää sellaisen niin kuin ilon ja lähtökohdan, mitä hänellä ei ollut siis ennen tätä katastrofia. Että se Kristus pystyy muuttamaan katastrofit ikään kuin niiden seurauksena on tilanne, joka on parempi kuin ennen sitä katastrofia, kunhan ihminen vaan ikään kuin menee syvälle tähän Kristuksen rakkauteen, koska tässähän tulee se ristin niin kuin merkitys. Että kun Kristus on ristillä kärsinyt sen synnin tähden, mikä on tehty tälle nuorelle, siis kun hänet on harhautettu, hänet on lääketieteellisen hoidon nimissä ikään kuin rampautettu, se synti on niin kauhea, mutta Kristus on kärsinyt sen, niin silloin kun tämä ihminen herää siihen, että miksi mulle tehtiin väärin, niin kuin Twitter on täynnä näitä ihmisiä muuten, jos olette Twitterissä, se on täynnä näitä nuoria, jotka kertoo näistä kokemuksista, miten vaikeaa on nyt ikään kuin elää sen kanssa. Niin kun se ihminen tässä tilanteessa, sen epätoivon keskellä menee Kristuksen luokse, niin hän voi ymmärtää Kristuksen rakkaudesta jotain niin siis syvää ja herkkää, joka itsessään on just taivaan olemus, koska taivashan on juuri tätä Kristuksen rakkauden kokemista. Ja meistä jokainen pääsee niin kuin kokemaan sitä taivaallista todellisuutta ikään kuin suhteessa siihen, millä voimalla me mennään tähän
Kristuksen rakkautta. Ja niin kuin monet filosofit, joista Jannekin puhui, esimerkiksi Søren Kierkegaard, niin hän korostaa nimenomaan sitä, että tämä epätoivo, niin kuin sekin voi kääntyä hyväksi. Siis se epätoivo, mihin näitä nuoria ajetaan, jos me tuodaan heille sitten tämä sanoma tällaisesta vapahtajasta, joka on kärsinyt kaikkien niiden syntien tähden, jotka on tehty heitä vastaan, ja kaikkien niiden syntien tähden, joita he on itse tehnyt, ja että hän pystyy kaiken ikään kuin omassa persoonassaan kompensoimaan sellaisella tavalla, että se elämä niin kuin hänen yhteydessään on silti niin kuin, kokemuksellisesti nousee siis korkeammalle tasolle vielä kuin mitä hänelle olisi ollut mahdollista ennen tätä katastrofia. Eli tässä tulee tämä, niin kuin Malakia sanoo, että Herra toimii kuin hopean kiillottaja. Että tämähän on katastrofaalista, siis niin kuin metallin sulattaja, siis että on tapahtunut jotakin hirvittävää kärsimystä, jotakin tuhottu, mutta koska on tällainen lunastaja meillä, joka on ikään kuin mennyt sen tulen läpi, kun hän on kärsinyt helvetin itse, meidän tähtemme, niin se, sen tähden se tuli, ja se tuho, mikä sitten on saatu aikaa, niin se voi kääntyä tällaiseksi taivaalliseksi iloksi tämän ihmisen kokemuksessa. Ja hän puhdistaa niin, että he tulevat puhtaiksi kuin kulta ja hopea, joista kuona on poltettu pois. Ja silloin siis, kun ihminen, nythän on tämmöinen, mä luin semmoisen elämän kerran, yhdestä äidistä, jonka lapsi oli hyvin vammainen, ja se oli niin vammainen se lapsi, että se lapsi ei koskaan tunnistanut äitiään. Ja se äiti oli nyt 5 vuotta hoitanut sitä lastaa, ja sitten joku tarjosi, että nyt hän voisi 2 viikkoa antaa sulle lomaa, ja sitten se äiti ajatteli, että okei, mä lähden johonkin aurinkorannoille lepäämään. Mutta sitten hän ajatteli, että jos mä lähden nyt 8 viikoksi aurinkorannoille, niin mä en pysty palaamaan takaisin siihen, että mä hoidan tätä lasta 24 tuntia vuorokaudessa, niin hän ajattelee, että okei, mä menen johonkin sellaisen paikkaan, joka on vielä niin kuin rankempi kuin tämä mun tilanne. Ja hän päätti mennä ikään kuin vapaaehtoiseksi sellaiseen hoitolaitokseen, jossa hoidettiin tämmöisiä natsien keskitysleirien uhreja, joille oli tehty lääketieteellisiä kokeita. Ja nyt huomaatte, että tämä ei ole satunnainen esimerkki, koska näille meidän lapsille ja nuorille, jotka pannaan näihin niin sanottuihin sukupuolikorjausleikkauksiin, hekin on lääketieteellisen kokeen uhreja itse asiassa. Heillä kokeillaan tätä uutta niin kuin synteettistä sukupuolisuutta, josta on tarkoitus tehdä uusi markkina niin kuin lääketieteellisen yhtiölle. Ja nyt sitten hän meni siis semmoiseen hoitolaitokseen, missä hoidettiin näitä natsien uhreja. Ja hän odotti, että sieltä löytyy niin kuin katkeroituneita ja masentuneita ihmisiä, mutta hän huomasi sellaisen asian, että osa niistä ihmisistä, kun oli mennyt läpi sen niin kuin, hirvittävän pahuuden kohtaamisen, niin oli syventynyt moraalisesti niin, että ne oli löytänyt aivan uuden ikään kuin onnen tason. Siis sillä tavalla, että kun sä näet sen pahuuden koko voiman, ja sitten sä ymmärrät, että se pahuuden tie on jotain niin hirveetä, että jos mä ikään kuin annan sille mitään itsestäni, niin se tuhoaa minut. Niin sitä kautta, kun sä löydät sen lähtökohdan, että mitä tarkoittaa olla Jumalan kuvaksi luotu ihminen, jolloin tämä täydellisesti, siis sellaisen Jumalan, joka ikuisesti on rakastanut, niin kuin kolmiyksiöiden sisällä. Ja sitten kun ihminen ymmärsi tämän, niin hän hämmästyi tämä äiti siitä, että siellä hoitolaitoksessa oli ihmisiä, siis jotka kärsi fyysisiä kipuja, koska niille Mengele ja muut oli tehnyt epäinhimillisiä kokeita. Mutta osa niistä oli äärettömän onnellisia. Ja osa niistä, niiden välille oli syntynyt semmoinen siis rakkauden yhteys, joka ikään kuin tuli siitä kontrastista nimenomaan, että kun ne oli nähnyt sen Mengelen pahuuden ja sitten ymmärtänyt, että sillä tiellä
ei ole mitään toivoa. Ja ikään kuin luopunut kokonaan siitä, ikään kuin siinä määrässä, kun nyt on ihmiselle mahdollista, niin löysi sitten semmoisen onnellisuuden tason. Ja mä odotan, että se sama on mahdollista monille näistä nuorista, jotka on näiden modernien mengelien niin kuin uhreja, jotka on silvottu sillä tavalla, että tässä kulttuurissa, joka niin kuin palvoo seksuaalisuutta, niin näistä nuorista, niin kuin nyt äskettäin tämä Marcy Bowers, joka on johtava sukupuolikirurgi, myönsi, että niistä nuorista, jotka on alusta asti hoidettu tällä systeemillä, niin niiltä puuttuu kokonaan seksuaalinen kokemus. Ne ei saa minkäänlaista seksuaalista kokemusta. Et jos me kristityt tehtäisiin tällaista, niin maailma olisi kauhuissaan, mutta nyt normaali lääketiede tekee sitä. Niin se onkin ihmisoikeus. Ja tämä on niin kuin tasa-arvoa ja tämä on niin kuin edistystä. Ja jos sä vastustat sitä, niin sä oot jotenkin taantumuksellinen ja tieteen vastainen. Ymmärrättekö tämän propagandan voiman, minkä keskellä me eletään? Mutta onneksi meillä on tällainen vapahtaja, joka siis on valtias. Ja tämänkin keskellä niin hän toteuttaa suunnitelmansa. Rukoillaan yhdessä. Kiitetään Jeesus siitä, että sinä olet se valtias, sinä olet se vapahtaja ja sinun käsissäsi on myös kaikki nämä nuoret, joille tehdään vääryyttä. Ja tämä lääkärikunta, tämä lääketeollisuus, joka käyttää näitä nuoria koekanineina ja tämä media, joka valehtelee, levittää väärää tietoa. Ja sä näet nämä lainsäätäjät, jotka säätää lakeja, jotka harhauttaa nuoria. Pyydetään Jeesus sinun anteeksiantamusta meille kaikille, jotka ei olla protestoitu. Ja pyydetään anteeksiantamusta meidän koko terveysviranomaisille, jotka ajaa tätä meidän eduskunnalle, hallitukselle. Anna Herra meille anteeksi, anna meille se Kristuksen valo, joka ainoastaan voisi avata ihmisten silmät ymmärtämään, että mistä se on kysymys ja sen, että tämä sokeus ja tämä valhe ja tämä vääryys on suora seuraus siitä, että Jumalan pojalle Jeesukselle ei ole annettu tässä yhteiskunnassa sitä asemaa ja kunnioitusta, mikä hänelle kuuluu. Sinun nimessä saamme. Ja oliko meillä tässä nyt sitten ideat niistä kysymyksiä, kommentteja? Joo, eli otetaan nyt tällainen hetki, maksimis nyt vartti, mutta me päätettiin, että me halutaan antaa myöskin täällä mahdollisuus siihen, että on aiheeseen liittyvä kysymys, napakka. Mä toimin sen, että voisitte, jos nyt jo tiedät, niin nouskaa seisomaan, mä vähän katson, mihin ne teitä on, niin mä tiedän, että mä juoksen siksakkeen, ja meillä on täällä, joo, näen sut siellä, ja joo, voisi tulla vaikka portahat alas, kun mä oon ylipainoinen, niin mä tuun sitten sua tällä alatasantella vastaan. Mutta mä annan tähän eteen nyt mikin ensin, ja jos hetken päästä tuloa, että sulla on aiheeseen liittyvä kysymys tai kommentti, niin voit nousta ylös, ja mä tuon sitten sulle mikin tästä hetken päästä. Mitenkä käy semmoiselle kristitylle kirurgille, joka kieltäytyy tekemästä tällaista sukupuolileikkausta? No, siis mä luulisin, että tällä hetkellä tuo on muuten hyvä kysymys. Mä itse asiassa en ole ihan varma. Siis varmaan se riippuu niin kuin maasta. Ja tähän asti varmaan Suomessa se ei luultavasti ollut ongelma. Siis Amerikassahan, siis se ensinnäkin se on hyvin valikoitunut joukko. Se on hyvin vaikeata kirurgiaa. Sellaista kirurgiaa, jossa epäonnistumisprosentti on hirveän suuri, jossa komplikaatio, riski on erittäin suuri. Ja sen niin leikkausten, esimerkiksi nythän ajatellaan, otetaan se USA:n tunnetuin tämmöinen transnuori, Jess Jennings, niin hänelle varmasti annettiin Amerikan parhaat kirurgit leikkaamaan häntä 17-vuotiaana, kun hänet leikattiin. Niin silti se leikkaus epäonnistuu ja sitä joutuu uusia kaksi kertaa, enkä mä tiedä, onko se nytkään kuin hyvin onnistunut. Niin kuin mä sanoin, nämä on koekanineina nuoret siis tässä uuden synteettisen sukupuolen luomisessa, joka,
joka sitten lääketeollisuus, jonka avulla se haluaa tehdä rahaa tulevaisuudessa. Eli mä en ihan tarkkaan tiedä, miten Suomessa, mutta luulisin, että se ei tällä hetkellä ole sellainen kovin, siis sellainen, että sun olisi pakko tehdä ensinnäkin, kun se on äärettömän vaikea, hienovarainen, siinä on hirvittävät komplikaatioriskit ja niin edelleen. Et mä luulisin, että se ei ole, mutta tämmöiset lait tietysti koko ajan heikentää niin kuin ihmisten asemaa. Erityisesti, jos sun pitää antaa ikään kuin lähete, sä kieltäydyt antamasta lähetettä. Tai jos sä kyseenalaistat sitä nuorelta, että hänen sitä sukupuolista kokemusta, niin silloin sä voit joutua vaikeuksiin. Sitä halutaan yhä enemmän kieltää niin sanotulla, siis lainsäädännöllä sitä enemmän kielletään eri puolille maailmaa, että jossa siis aktiivisesti vaaditaan nuoria ikään kuin kyseenalaistamaan oman sukupuolensa, mutta sitten jos joku nuori on harhautunut, niin se terapeutti ei saa kyseenalaistaa sitä nuoren kokemusta. Eli on luotu tämmöinen tilanne, että ikään kuin niitä ei voida pelastaa muuta kuin sellainen, joka on riittävän rohkea, että se riskeeraa sen oman uransa. Joo, ole hyvä. Joo, kiitos hienosta suoraselkäisestä puheesta. Mulla olisi ollut sellainen kysymys, että kun sulla olisi kyky ammattilaisena puhua eduskunnassa, ennen kuin se menee lakialoite niin kuin äänestykseen siellä, että olisiko sulla ollut halua yrittää hankkiutua sinne puhumaan ja tuoda tämä puoli esiin, että kuinka paljon on niitä, jotka on itsemurhan partaalla sen asian kanssa, että miksi siitä ei puhuta, niin olisin halunnut, että sinne joku, jolla on kyky, osaaminen ja niin kuin vähän respektiä, niin kävisi puhumassa asiasta. Tämä oli toinen asia. Ja sitten semmoinen toivomus, että tämän hyvän tilaisuuden lopuksi voitaisiin lukea tässä tilaisuudessa niin roomalaiskirjeen ekasta luvusta 24 jakeesta eteenpäin, että kunnioittaksemme niin kuin Jumalan pyhää suunnitelmaa ja Jumalan sanaa, niin että tulisi vielä Jumalan sana niin kuin tähän pisteeksi iin päälle, että mistä niin kuin puhutaan tässä maailmassa nyt. Joo, no siis nythän mut kutsuttiin siis asiantuntijaksi sekä lakivaliokuntaan että sosiaali- ja terveysvaliokuntaan. Ja mä olin sosiaali- ja terveysvaliokuntaan, mä annoin sekä kirjallisen että suullisen lausunnon. Ja siinä samassa tilaisuudessa, jossa mä annoin tämän mun suullisen lausunnon, niin siellä oli myös Tampereen yliopiston yliopistollisen sairaalan sukupuoliklinikan nuorisopsykiatri Riitta-Kerttu Kaltiala, joka myös niin kuin varotti tästä ja vastusti tätä ajatusta, että hän erityisesti toi esille sen, että on väärin toimia niin, että kun lapsella on isä, niin se isä saisi vaihtaa sukupuolensa niin kuin ilmoituksella, jolloin se lapsen historia kirjoitetaan uusiksi sillä tavalla, että kun se muutetaan myös syntymätodistuksessa, siinä on oletuksena, että se on itse asiassa syntynytkin tyttönä hänen isänsä. Ja hän sanoi, että ajatelkaa nyt, mitä se tekee lapsen identiteetille. Eikä voi tällä tavalla asettaa ikään kuin aikuisen etua lapsen edun edelle, vaan meidän täytyisi huolehtia näistä lapsista. No nämä sai kaiken tämän infon, tämä poliitikko, klaani, mikä siellä oli, mutta kun poliitikot on sellaisia ihmisiä, että järkiargumenteilla on hyvin heikko vaikutus, ne ajattelee sitä, että mikä edistää niiden niin kuin tulemista valituksi nyt tulevissa vaaleissa. Ja kun tämä mediapropaganda on niin vallitsevasti sitä, että se julistaa tätä transideologiaa, niin kuin Janne toi hyvin esille, niin sen tähden poliitikot mukautuu siihen välittämättä järkiargumenteista. Eli tämä on se meidän ongelma. Ja nyt sitten myöskin tietysti suurin osa ihmisistä ei seuraa asioita niin hyvin, että ne edes tiedostaisi, että näin on tapahtunut. Ja transliike avoimesti myöntää, että ne pyrkii viemään nämä uudistukset läpi niin, että suurin osa ihmisistä ei edes huomaa, että niitä tehdään. Niin kuin suurin osa, jos naisilta kysytään, kannatatko transihmisten oikeuksia, niin suurin osa vastaa kyllä. Mutta sitten jos niitä kysytään, että hyväksytkö sen, että biologinen mies tulee naisten suihkutiloihin, niin sitten taas suurempi osa vastaa, että ei. Eli ne ei ymmärrä sitä, että tämä translaki tarkoittaa juuri sitä, että biologinen mies voi tulla sinne uimahallin naisten saunaan. Ja se biologinen mies voi olla seksuaalirikollinen, koska ne juuri hakeutuu
näihin sukupuolen vaihdoksiin, niin kuin me on nähty muissa maissa. Mulla olisi semmoinen kysymys, että jos tämä translaki menee läpitte, niin onko tulevaisuudessa sit kuin iso mahdollisuus niin kun päästä kumoamaan tätä lakia tai muuttamaan sitä, jos tulee semmoinen aika Suomen eduskunnassa, että siellä olisi sellaisia poliitikkoja, jotka olisi vaikka niin kun avoimia tämän kehitykselle, niin kuinka helppoa tai vaikeaa tai mahdollista on ottaa tämä laki takaisin käsittelyyn, jotta se sitten tulevaisuudessa voitaisiin vaikka palauttaa sille sellaiselle niin kuin alkuperäiselle, että se voitaisiin vaikka uudestaan kieltää ja huomataan, että siitä johtuu ja syntyy tosi paljon vaikka pahaa tai rikollisuutta muun muassa, tai rikkoo niitä lasten ja nuorten niin kuin identiteettiä ja oikeuksia vielä lisää, niin onko se mahdollista, että tulevaisuudessa sitten otettaisiin tämä laki takaisin uudelleen käsittelyyn ja palautettaisiin se silleen, että lasten, nuorten ja aikuisten arvot voisivat niin kuin palautua? Joo, ilman muuta se on mahdollista ja tietenkin me taistellaan sen puolesta, että niin tapahtuisi. Et ilman muuta siis se, riippumatta siitä, että meneekö se laki läpi vai ei, niin me vastustetaan tätä koko ajattelua, koko tätä niin kuin laajamittaista nuorten harhautusta, mikä tapahtuu siis nyt niin kuin virallisen tiedotuksen välityksellä ja lainsäädännön välityksellä ja myöskin niin kuin tämmöisen lääketieteellisen hoidon välityksellä. Eli siis nyt me on nähty Amerikassakin, kun siellä yhdessä vaiheessa vedottiin ikään kuin, siis se aborttilaki tuli, ikään kuin säädettiin oikeudessa, niin nythän se alkuperäinen oikeudenpäätös on kumottu 50 vuoden jälkeen. Eli toivottavasti niin me saadaan tämä nopeammin kumottua, tämä laki siis. Ja joka tapauksessa nyt tämä Suomen laki on niin kuin äärimmäinen siinä, että esimerkiksi Saksassa, kun on vastaava laki, niin siellä on sellainen säädös, että suunniteltu, että siinä on sellainen säädös, että jos on tuomittu seksuaalirikoksista, niin ei saa muuttaa sukupuolta. Siis yksinkertaisesti tästä syystä, että suojeltaisiin pikkusen edes naisia, mutta Suomessa ei edes tätä tehty. Eli toisin sanoen, me toivotaan, että tämä sitten johtaa semmoiseen heräämiseen, että palataan siihen ainoa järkevään lähtökohtaan, joka suojelee sekä naisia että lapsia, että myös yhtä lailla miehiä, jossa kunnioitetaan luomisen rakennetta.